Tässä videossa aiheena on pupu. Sitä on toivottu kovasti. Niin tehdään tosta simppeli pupu Jussi tai pupu. Piirretään ensiksi mä hahmottelen nyt tähän. Tää voisi olla toisinkin päin tää paperi, mutta mä nyt ajattelin, että tällä kertaa piirtää sen näin. Koita vähän mittaa, että minkä kokoinen se olisi. Mä jätän nyt aika paljon tänne korville tilaa tänne ylös. Hahmottelen tätä päätä vähän, piirrän tähän. Me ei piirretä tästä tai maalata ja piirretä koko pupua, tehdään vaan tää ylävartalo, että on niinku pää ja vähän rintaa ja sitten korvat näkyy. Tähän tulee aika pitkät korvat. Toinen tähän. Tässä ei nyt tarvi olla hirveän tarkka, että no ei tarvi ne korvat näyttää ihan samalta kuin tässä. Ja mäkin vaan sinne päin teen tämän piirustuksen, kunhan pääsee vähän harjoittelemaan tätä. Sitten tohon vähän. Tässä saa olla noita viivoja vähän sinne sun tänne. Mäkin vaan piirtän tuollaisia viivoja silleen hahmottelee, että ei tarvi olla mitenkään niinku täydellisiä. Mä en niinku pieniä tällaisia ylimääräisiä viivoja, mä vaan jätän ne siihen, että ne saa jäädä. En ala kummittelemaan niitä tässä tapauksessa. Sitten mä hahmottelen vielä vähän mihin kohtaan ne silmät tulis. Piirrän tähän tällaisen kehikon. Mä haluan ne silmät vaikka tähän ja sitten toiselle puolelle sama. Vähän kulmakarvaa sinne. Sitten se nenä voisi tulla johonkin tähän kohtaan. Noin. Sitten tähän tulee vielä nyt porkkana, että se syö porkkanaa. Piirretään sille käsi siihen. Tai tassu. Mun piti itse asiassa olla pyyhekumi, mutta mä unohdin sen, niin unohdin ottaa sen tähän, niin mä vähän tällä kynällä tosta noin ristikot otan pois. Sitten mä teen vähän tällaista viivaa tähän. Että sillä olisi niinku vähän sellainen turkki. Nämä viivat jää nyt näkyviin sit kun me maalataan tuohon päälle. Maalataan aika kevyesti, niin hyvä olla. Pitää vähän siistiä vielä tuosta kättä, koska siitä se jää aika vaaleaksi. Niin siitä näkyy tuo viiva sitten. No. Tuo oli vähän ehkä vinossa tuo suu, niin laitan sitä. Vähän korjaan sitä vielä tuohon. Tai nenä se taitaa olla. Niin, sitten kokeillaan maalata tää. Lähdetään heti liikkeelle. Ihan rohkeasti. Mä otan vähän tosta ruskeata tällä kertaa burnt siennaa. Vähän sitä väriä tohon. Se on aika ruskea. Mä laitan siihen myös burnt amberia itse asiassa. Se on varmaan itse asiassa parempi. Burnt amberia tähän. Ja sit mä laitan siihen paljon vettä mukaan. Sitten tulee tosi haalea. Käytän pensselitoa vedessä ja ihan
siihen vettä noin. Tässä on tosi paljon vettä. Vähän tänne maalaan osia tästä peittämään. Se kuivuu sitten vielä paljon vaaleammaksi kuin mitä se nyt näyttää aluksi tässä. Koitan jättää tänne myös vähän valkoista tonne näkyviin korviinkin, ettei koko aluetta maalaa. Jätetään tassu tällä kertaa valkoiseksi. Mä haluan vähän tummentaa osaa noista niin mä otan Burnt Amberia tohon. Nyt on vähemmän vettä ja enemmän maalia. Se on paljon tummempi. Mä otan vähän tohon vähän ehkä liikaa. Korvan juureen levitän sitä tonne. Tulee vähän eri sävyjä. Nyt on tää tummempikin. Tätä tummempaa mä laitan nyt paljon vähemmän tänne ja varovasti. Laitan vähän jo tuohon viivallekin. Myös noin silmät voi olla kyllä itse asiassa vähän leveämmällä. Nyt kun mä katon tätä. Mä itse asiassa korjaan nopeasti. Mä haluan siirtää noita silmiä tänne päin. Ne ei ole nyt ihan symmetriset, mutta se ei tässä vaiheessa haittaa. Te jos ehditte uudestaan tekemään, niin voitte suoraan piirtää ne tonne vähän kauemmas toisistaan. Nyt näyttää paljon paremmin. Joskus sitä huomaa vasta tehdessään että tuollaisiakin asioita voi korjaa. Onneksi mä en ollut maalannut niitä silmiä vielä, niin mä pystyn nyt korjaamaan ne tossa hyvin. Sitten mä otan vielä koitan saada vähän sellaista pinkkiä sävyä tohon. Ja tällaista punertavaa. Otan vähän tästä cadmium red paleä. Nyt se on aika oranssi. Kokeilen vähän laittaa siihen valkoista tosta. Yleensä vesiväreissä ei ehkä käytetä paljon valkoista, mutta se nyt on tässä paletissa mukana. Mikä sattuu olemaan. Mikä oli valittu nyt tähän, niin sekoitan vähän valkoista tuohon red paleen. Katsotaan miltä se näyttää, mä kokeilen tuohon paperilla. Se on ihan hyvä. Vähän tänne poskiin tällaiset pyöreät. Vähän punaista. Ja sitten sama korviin. Mutta ei maalata kokonaan tätä korva-aluetta, vaan osa siitä. Jätetään sinne sitä valkoistakin näkyviin. Noin. Sitten mä kokeilen vielä vähän alisasin crimsonia tuohon. Tuosta purppuraa. Tummennan ihan pikkasen purppuralla joistain kohdista. Nyt kun ne on vielä märkää se aiempikin, tai tuo pohjamaali tuossa pohjalla, niin nämä sekoittuu niin aika hyvin. Pitää olla varovainen, ettei siitä tule liian märkä. Laitan vähän porkkanaakin jo. Laitan siihen nyt tämän crimsonin pohjalle. Nyt täällä pitää muistaa, että jotkut näistä kohdista on tosi märkiä. Nyt jos niihin menisi laittaa uudestaan vielä lisää maalia, niin se menisi tosi sotkuseksi. Niiden pitää antaa kuivua.
Mutta täällä on joitain kohtia, mitkä ei ole märkinä. Esimerkiksi noin silmät ja suualue. Mä voin niitä nyt sillä aikaa, tää kuivuu, työstää eteenpäin. Tuosta vähän paperia tuohon. Noihin silmiin, niin mä haluan jättää, tai halutaan jättää pienet valkoiset pisteet ja muuten maalata se tummaksi. Vesiväreissä ei ehkä kannata välttämättä ihan mustaa väriä käyttää, se on aika luonnoton. Vaan sekoitetaan muita värejä, että saadaan sen tumma. Mä sekoitan Burnt Amberia ja sit Ultramarine Blueta. Molempia värejä aika paljon. Tai vähän vettä ja paljon väriä. Se on vähän tällainen rusehtavan tumma. Ehkä sillä pupulla on ruskeat silmät. Mä tarviin vähän tukea, koska tohon pitää yrittää jättää se pallo. Piirrän ensiksi sen pallon siihen. Ja sitten ympärille. Nyt mulla on tää kaikkein ohuin pensseli tähän, kun tää on tosi tarkkaa työtä. Vähän lisää sinistä laittaa siihen, se on nyt aika ylitse puhuvan ruskea. Kun siihen lisää sinistä mukaan, niin se on vähän mustempi väri. Tässä väriseoksessa nyt ei saa olla paljon vettä, koska se väri olisi haaleampi ja sitten se lähtisi leviämään helposti. No jos ehkä kannattanut nuo pupillitkin piirtää valmiiksi, mutta sitten mä teen vähän ripsiäkin tonne. Nyt tää on paljon pienempi kuin tää, niin mä vähän pienenä sitäkin. Kunhan sinne jää pikkupisteet, niin katsoja huomaa ne ja ajattelee, että hei, siinä on pupillit. Tällä samalla väriseoksella niin otan tosta suoraan, maalaan tän nenä- ja suualueenkin. Koitan lähinnä peittää noin viivat, ettei näytä niin lyijykynältä. Ja sit pupulahan on jonkunnäköisiä tuntokarvoja vai mitä ne on, viikset tai jotain. Niin mä en ihan muista, että mistä kohtaa ne lähtee, mutta otetaan tää väri. Mustaa väriä. Nyt toivotaan, että nämä on jo sen verran kuivat, että se ei sekoitu. Sitten kun te teette, niin kannattaa ehkä antaa vähän pidempään tämän vielä kuivua. Mä kun nyt kuvaan tämän videon tässä ja mä en ajatellut editoida tätä, niin mä en odota niin kauan, että se kuivuu. Mutta varmuuden vuoksi olisi ehkä hyvä odottaa vielä hetki, että on kuiva. Mutta katsotaan. Ihan rohkeita vetoja. Mä vaan aloitan se jostain tosta. Oho. Nyt oli ihan liian paksu. Tätä pitää vähän pyyhkästä. Se oli ihan liian paksu veto. Nyt kun mä haluan korjata, niin huuhtelen pensseli. Kokeillaan tähän sivuun vielä, että se on pelkkää vettä. Niin vähän vettä siihen eka ja sitten mä pyyhin tällaisella talouspaperilla sitä pois. Siihen tietenkin jää jonkun verran, mutta nyt ehkä voi huijata, että se on vaan siellä vähän taustaa, että sillä on vähän likaa nenässä tai jotain. Otetaan uusi yritys tuohon viiksiin. Mä painoin siihen liikaa, niin sen takia se, kun painaa pensseliä, niin se leviää ja sitten tulee paksumpi viiva, niin pitäisi ihan vaan hipasta siihen, niin kuin tossa, noin pari vikaa viivaa oli hyviä. Ihan vaan hipasee siihen paperiin, niin siitä tulee ohuempi silloin siitä jäljestä.
Nyt se oli märkä, olisi pitänyt antaa sen kuivuun. Tehdään vielä muutama viiksi tähän. Noin. Tää vähän vielä siivoa, kun se jäi märäksi. Olisi pitänyt antaa tuonkin kuivuun. Annetaan sen itse asiassa kuivuun, jatketaan tuossa muita hommia. Joo, mitäs muuta tähän vielä? Tää on aika simppeli, ei tähän hirveästi tarvitse. Tuota porkkanaa varmaan vois vähän. Jos mä sekoitan, mulla on tosta punaista vielä paletissa, niin jos mä sekoitan siihen vähän keltaista, että sit tulisi oranssia. Kaipaa vähän punaistakin mukaan. Tääkään nyt ei ole niin justiinsa tää väri, että tää on aika kellertä. On niitä keltaisia porkkanoitakin. No, katsotaan minkä värinen porkkana tästä tulee. Aika tuuma, mutta ei se haittaa. Noin. Kokeillaan vielä vähän sitä viikseä, tohon yksi viiksi, mikä meni aluksi ihan pipariksi. Kokeillaan sitä vielä tähän. Sen jälkeen tehdään vielä ihan vähän ruohoa tuolla. No. Sitten ruohoa. Vähän putsaan tuota palettia, että mä saan siihen vihreän. Ja tai no, ehkä mä voin ottaa sen suoraan tosta purkistakin. Nyt pitää tehdä päätös, että haluuks isoja ruohonkorsia vai pieniä. Kokeillaan isoa. Mä en nyt tiedä itekään mitä tästä tulee, tää on vähän yllätys, mutta katsotaan. Katsotaan miten käy. Mä otan ihan pelkkää vihreätä sap greenia tuosta purkista. Ja nyt mä painan eka vähän kovempaa ja sitten mä nostan sitä pensseliä silleen, että lopulta se irtoaa paperista. Tarkoitus on se, että se aluksi olisi paksumpi se viiva ja sitten se kapenee sitä mukaan kun nostaa sitä. Ja ihan reippaasti kerralla sutasee sen. Rohkeasti. Noin. Tässä ei kannata niin paljon miettiä. Kannattaa mennä vaan, mutta ei tehdä liikaa. Jos tekee liikaa, niin sitten se näyttää siltä, että niitä on liikaa. Ihan muutama vaan. Sama juttu toiselle puolelle. Vähän tonne osa alkaa tuot pupunkin takaa tavallaan. No. Eiköhän se ollut siinä tällä kertaa. Pupusta tuli valmis. Tässä tosiaan nyt vielä muistutuksena, niin tänne ei aika paljon valkoista tilaa. Mitä ei missään vaiheessa maalattukaan. Täällä on korvissa valkoista, kasvoissa keskellä valkoista, siellä täällä. Hallitusti ja vähän sitä väriä. Ja tää vielä antaa kuivuutta rauhassa ja niin poispäin. Ei maalata kokonaan, vaan jätetään sinne sitä valkoista. Joissain tai voidaan tehdä pupu eri tavalla joskus, että maalataan kokonaan se, mutta tällä kertaa tehtiin tällä tyylillä. Jes, onnea kokeilua.